Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, ilmoitan, että olen hengissä. Tässä on tullut pieni tauko ja sinä aikana vähän tapahtunut yhtä sun toista. Muun muassa putosin portaista alas ja loukkasin vähän joka puolelta itseni, mutta ilmeisesti pää ei toimi siis edelleen, vaikka se hurjalta näytti. Jalka on edelleen hyvin kipeä ja vähän olkapää ja olisi voinut holmiinkin käydä, mutta täällä ollaan kanavalla ja hereillä ollaan aina. Hei.